ihmiset keräilee mielellään erilaisia replikoja, niitä myöskin erilaiset yritykset sitten myyvät ihmisille. Ja näissä usein tapahtuu sillä lailla, että niihin oikeasti tehdään muutoksia. Ja näitä muutoksia tehdään usein sen takia, että ihmiset haluaa hyvin tietynlaisia muutoksia. Ja tämän vuoksi niihin helposti tulee mukaan semmoisia virheitä, joita ei tavallaan saisi tulla, koska joskus asiakas on se viimeinen ihminen, jolta kannattaa kysyä, miten asiat on menneisyydessä ollut. Tästä hyvä esimerkki löytyy parista. Jos me otetaan tämmöinen mun, mitä nyt sanoisi, viikinkimiekka-kopio ja sitten mun rondeltikari, niin nämä on molemmat ihan kivoja leluja, mutta näissä on sama virhe tehty tavallansa. Ja se on se, että näiden kädensijoja ei ole mietitty ihan loppuun asti. Ja tämä on ihan tyypillistä, etenkin näissä tämmöisissä viikinkimiekoissa. Niissä on, niin kuin asiaan kuuluukin, niin aika lyhyet nämä väistit ja sitten tämä pommeli. Mutta sitten tämä kahva tässä välissä on usein semmoinen, että se on niin kuin pitkä. Että siihen mahtuu hyvin ottamaan tämmöisiä otteita, missä sun kädet on vähän tälleen. Kun taas sitten, kun sä löydät niitä semmoisia niin kuin mallin mukaan tehtyjä, niin niistä kädensija on tosi ahdas. Eli tätä kahvaa on lyhennettävä yleensä. Ja on ihan ymmärrettävä, että ihmiset haluaa tämmöisiä pidempiä kahvoja, koska semmoinen lyhyt kahva on tosi rajoittava ja se tuntuu ärsyttävältä kädessä. Kun tämä väisti on tosi lähellä, niin se on tavallaan rajoittaa sitä, että millä lailla sun on pakko pitää sitä miekkaa. Sulla ei ole mitään muuta vaihtoehtoa käyttää sitä sillä yhdellä otteella. Kun nyt tässä on tällainen pitempi, niin sulla on sitä variaatiota enemmän. Ja moni tietysti tykkää, että sitä miekkaa voi käyttää hirmu monella eri otteella ja tavalla. Tämä vastaava näkyy myöskin tässä mun rondeltikarissa. Eli tässäkin on, itse asiassa tämä terän mitta on ihan hyvä, mutta tämä kahvan mitta on tässäkin pikkasen liian pitkä. Eli kun katsoo näitä monia versioita, niin niissä nämä renkaat on ensinnäkin helposti isompia. Ja sitten ne on ennen kaikkea lähempänä toisia, ja syynä ei ole pelkästään semmoinen ajatus, että menneisyydessä olisi ihmisillä ollut pienemmät kädet. Niiden tehtävänä on nimenomaan olla sillä, että se olisi mahdollisimman tiukka, mutta sitten usein niihin tehdään vähän tämmöinen löysempi kahva, että niitä voi käyttää erinäköisillä otteilla, ja niitä on tietysti kiva käyttää, kun sulla on vähän variaatiota, että millä lailla sä sitä sitten tykkäät heilutella. Mutta mietitään tätä rondeltikaria tarkemmin, koska nyt me mietitään, mitä tämä tekee. Tämähän on ollut semmoinen niin sanotusti purkin aukasia, eli sitä on käytetty panssaroituja vihollisia vastaan. Ja kun katsotaan sen ajan manuaaleja, niin niissä on aika paljon tämmöisiä rystyotteella tehtäviä tekniikoita, jolloin tätä tietysti sitten käytetään hyvin pistovoittoisesti. Ihan sen takia, että jos mietitään tätä meidän kättä, miten tämä rakenne menee, niin tämmöinen viiltely tällaisella rystyotteella, että sä pidät tikari tässä näin, niin se on aika huono, koska tässä ei ole hirveästi mitään, mikä pitää sitä kiinni. Jos me mietitään sitä, että miten esimerkiksi tehdään disarmeja, niin sehän perustuu siihen, että tähän suuntaan on vähän vääntöä ja sitten se saadaan täältä ulos. Ja jos sä lähdet niin kuin rystyltä viiltelemään näin, niin siihen tulee voimaa just sillä lailla, että se tahtoo vääntää sulle, se tahtoo tehdä sulle niitä disarmeja helposti. Ja se näkyy siinäkin, että kun näitä rystyotteilla tehdään torjuntoa vaikka miekkaa vastaan, niin se on nimenomaan käsivarren tuki. Eli sitä tikaria ei pidetä näin, vaan se tikari on niin kuin vahvemmin näin. Eli se on sun käsivartta vastaan, sun kädenvarren niin kuin jatke. Ja silloin siinä ei tietysti ole semmoista samanlaista disarmi-efektiä, koska se on tuettuna tähän. Ja tämä muistuttaa siitäkin, että minkä takia tämä tikarin pituus on yleensä ottaen suunnilleen sun käsivarren mitta ja minkä takia tässä on oikea pituus tällä terällä. Osittain tässä on tietysti syynä sekin, että jos me otetaan tämmöinen tikari, mikä nyt on etupäässä tarkoitettu siihen, että sitä käytetään niin kuin näin päin kädessä, et ei rystypuolella, vaan nimenomaan toisinpäin. Ne voi olla vähän lyhyempiä, koska kun rystyote otetaan, sulla häviää vähän etäisyyttä, koska sun käsi on vähän tälleen. Että sä et saa sitä ihan silleen viivasuoraan niin kuin oikein mitenkään. Et siinä menee etäisyyttä, vähän katoaa siinä, että sulla on se tikari rystyotteella. Ja tämä alleviivaa sitä, että koska tätä on käytetty rystyotteella, tätä on käytetty panssaria vastaan, se on ollut nimenomaan pistoase, eli tätä on hirveän paljon pistetty. Ja tämä pistoprofiili tietysti sitten tukee tätä ajatusta, että rondeilla on aina semmoinen, että sillä on niin kuin, tämä asento on huono tuollaiselle viiltelylle. Ja sitten mun nähdäkseni tämä kädensija, missä on siis nämä tällaiset isommat pommelirenkaat, niin on hyviä just kun sä otat sen
ensinnäkin hansikkaalla tai gauntletilla, niin silloin se, siinä on sellaisia, että isoa muoto-osaa, niin sä helposti sitten löydät sen. Se toisaalta myöskin pysyy hyvin kädessä, eli kun sä lyöt sen, niin sun käsi ei lipsu niin kuin kumpaankaan suuntaan. Ja sitten kun ne renkaat on lähellä toisiaan, niin sun käsi on pakotettu semmoiseen hyvään, että sä saat hyvin pistettyä sillä. Että aina täytyy muistaa tosiaan se, että aseessa on se funktio, mitä varten se on tehty. Ja jos se on spesiaaliase, niin kuin esimerkiksi rondella on selkeästi sillä, että silloin siinä on pakko olla erittäin hyvät pisto-ominaisuudet ja vilto-ominaisuuksilla ei ole välttämättä niin paljon väliä, niin se vaatii sen, että sillä on tukirakenteita, jotka pakottaa sut ottamaan ja pitämään sitä tikaria tietyllä tavalla kädessä, joka tietysti on monista varmasti rajoittavaa, mutta se on kuitenkin se tapa, että jos sä haluat käyttää tämmöistä asetta tehokkaasti, niin kuin sitä on silloin käytetty, niin sun on syytä rajoittaa sitä sun toimintaa sillä lailla, että sä toimit oikein. Eli se on ihan fiksua, että jos sä teet spesiaaliaseen, niin siinä vaiheessa sä rajoitat sen käyttäjän vaihtoehtoja, kunhan sä rajoitat sen käyttäjän vaihtoehtoja sillä lailla, että se käyttäjän on pakko käyttää sitä oikein. Tämä on hyvää käytettävyyttä. Sama juttu tietysti noiden viikinkimiekkojen kanssa. Eli semmoinen lyhyt kädensija on oikein hyvä. Ja mä kammoon sitä päivää, milloin ne rupeaa pidentämään kahvaosia noista sapeleista. Koska etenkin siis tuommoisissa itämaalaisissa sapeleissahan on hirveän kapea se kädensija, ja sitä on niin pakko pitää sille yhdessä otteessa, joka toimii hirmu hyvin, koska niille lyödään aika paljon sillä, että se ase kiertää tuosta sun takaa, ja lyöt sillä lailla, sulla on se maksimaalinen viilto-ominaisuus, tulee esiin siitä miekasta, mikä sulla on käytössä. Eli siinäkin on rajoitettu sitä, että millä lailla sä voit sitä miekkaa pitää kädessä, ja joku voi kokea sen kauheana, mutta se tapa, millä sitä on rajoitettu, sopii sen aseen käyttötarkoitukseen.